Olen Jenna Savukoski, nuorisotyönohjaaja ja Tapiolan seurakunnasta. Mun päävastuualueena on alakouluikäisten toiminta ja sitten mä teen aika paljon nuorisotyötä ja pari riparia vuodessa. Mun työhön kuuluu paljon nuorisotyötä, johon kuuluu nuorten iltoja ja ryhmänohjaajakoulutusta, leirejä. Ja sit mä koordinoin meidän alakouluikäisten kerhotoimintaa ja käyn kouluilla vierailuilla. Omasta innostuksesta mä teen myös aika paljon musiikkijuttuja. Mä oon ihan pienestä asti kasvanut seurakunnassa täällä Espoossa. Mä olin lapsena päiväkerhossa ja mä oon saanut sieltä asti olla leireillä. Noin 7-vuotiaana mä päätin, että musta tulee isonen, kun mä oon tarpeeksi vanha. En siis enää omalla riparilla edes miettinyt asiaa, vaan olin sen päättänyt jo vuosia aikaisemmin. Yläasteen jälkeen mä lähdin opiskelemaan nuoriso- ja vapaa-ajan ohjaajan ammattitutkintoa. Ja mulla oli haaveena, että mä voin vielä joskus olla kirkon nuorisotyön ohjaaja. Tapiolaan mä päädyin alun perin harjoittelijaksi Amiksen kautta. Mä olin 8 kuukautta putkeen täällä työssä oppimassa. Ja sit kun mä valmistuin Amiksesta, niin mä sainkin jo ekaa kertaa määräaikaista työtä täältä. Ja tänne mä oon jäänyt. Kun mä pääsin ammattikorkeakouluun, niin tein välillä määräaikaisena töitä. Ja silloin kun en, niin mä tein paljon keikkahommia palkkiotoimisena. Olin monessa mukana musiikissa ja nuorisotyössä. Viime kesänä 2023 mä sain sosionomin ja kirkon nuorisotyön ohjaajan paperit ja syksyllä mulle aukesi sitten mahdollisuus hakea virka täältä ja sen sitten sainkin. Mun on hyvä olla täällä. Meillä on kivat nuoret, kivat kollegat. Mulle kaikkein merkityksellisintä on tässä työssä se, miten me voidaan olla lapsille ja nuorille läsnä heidän arjessa ja että me voidaan tarjota turvallinen paikka viettää aikaa ja se, miten paljon itse vaikuttaa yhden nuoren elämään.